terve vuon. On tässä perkele ampujainen on koettanut kyylätä koko uomun koppiin. Etelle yksi ampujainen. Navetta rataria olla mukana. Tosiaankin ne on vähän napsutellut tässä. Uomun hermärytteikki on tässä. Yltäkö etä ja ylte otkossa. Hirvittävä rytteikki on tässä ollut. En kyllä lähde vappalla. Hirveä rytteikki on suoraan sanottuna. Tuossa on. Paksuja leppiä on nyt, koska kohta lähtee kyllä. Näkyykö sinne? Näettekö te kurjuvan perki? En helvetissä elänyt luulla. Jotakin kuvoisin. Nauhoittakas. Vasta melkein otto niin pitkiä, on tuosta välitä otto kiinni ja puotta alas. Hirvetä ton seipäitä on siellä. Perkele! Köpöttellä se pistää vielä tuo. Mistä lähti sinun äty sötöttelemään yksi ampujainen, niin siinä on musta ollut ikkuna. Viidakko vielä. Tai ennen tänään keritä enempää siitä. Siitä tuu. Enkeles jalakokin vetämään suonta, jotta nyt. Kylpähän nyt jonnin verran tässä taas raiva. On tässä vielä. Tässä on helvetin paksuja leppiä on tuossa koipuin keskellä. Tää rytteikkö. Nyt mä oon viimeiset ajat, en nuo koivut mitä täällä on, niin joita ei oo lumpatkena, niin ne on sitten tuossa kärsinä noista, kun se on tihkenä. Osa pitää raivaa sahalla sitten tuota ohempua käydä. No nuo paksummat, niin ei kun energiaa puuskua, energiaa jakeessa. Joo. Kohta lähtee.